Tervetuloa aikamatkalle herkulliseen menneisyyteen. Chef Membersin lokakuu tulee olemaan erityinen, sillä olemme päättäneet hypätä aikakoneeseen ja matkustaa suoraan 80-luvulle. Tule mukaan, kun palaamme ajassa taaksepäin ja tuomme esiin herkullisia klassikoita ja kenties jo unohtuneita makuja. Meiltä saat annoksen retroa, tunnelmaa ja ruokia, jotka saavat makunystyräsi tanssimaan. Yhdessä meidän 11 kanavan voimin aiomme tarjota teille unohtumattoman aikamatkan, joka vie suoraan 40 vuoden taakse. Pysykää kuulolla, sillä kohta saatte pienen maistiaisen tästä nostalgiafestistä.